Okei, mä pelaan mun kaverin kaa. Puoliserkkun kaa. M2 nyt. Mäkin tuun pelaa. Okei, ja mä yritän voittaa niitä. Mä oon tosi hyvä. Mä oon niin paha sheriffi. Ja mä just sain niinku tämmönen. Ja tää on mun kaveri. Ja se nyt yrittää boksaa mun serkku. Okei, mä oon inno. Sheriffi. Mä en tykkää innosta. Mä oon tosi paha sheriffi, mutta mä oon tosi hyvä murderi. Mä just sain tän pyssyn. Mä yritän tässä. Kuka teiltä on Ja mä oon murderi? siis Antonin serkku ja mä oon tosi hyvä editoimaan. Joo. Kuolin ja mä oon Antonin serkku myös. Missä sä kuolit? Mä kuolin. Mun serkku on tosi hyvä editaa videoita. Joku toi jo tyytynyt. Tää tyyppi näyttää murderilta. Ei kun mä löysin sen, se murderi murtas mua. Murtas? Joo, et mä just sain niinku nää et icebreakeri, ice piercer ja ice blasteri. En mä tiedä jos ice piercer tai ice blasteri on parempi. Saanko mä antaa jonkun sun pyssyistä? En mä tiedä. En mä tiedä. Mun serkku yrittää treiraa mua. Niin, voitko se Ei. Okei, mä nyt. Voitko se MM2 vielä? Mä yritin saada ennen mun Batwingi. Mut sit, koska mun serkku oli se, mut se ei antanut. Mä yritän päästä tahtoa 20. Miksi teet suomalaisen videon? Voinko mä joonaa teitä? Joo, Anton tekee just videoa. Okei, mitä sä tekee? Video. Mitä video? MM2. MM2-video. Okei, mä yritän. Mä menen äänittää. Ei, kun mä en päässyt äänittää. En mä päässyt äänittää aika. Mä en voi päästä tänne. En mä tiedä miksi mä oon liian iso. Liian vahva. Nonni, okei. Mä tykkään innosta. Mä vaan aura farmaan tässä. Wow, ei joo. Mun sisko Aura varmaa. Oh shit. Kuka se on? Mun serkku yrittää aura farmaa jos jossain. Because I am the aura. Mä aura farmaan tossa. I'm the best aura farmer ever alive. Oliko se sheriffi? Tai hero? Nothing. Haluan päästä murderiksi. Mä voin. Täällä on Icewingin ja tää ei vieläkään voittanut. Anton sano joo. I have Batwing. Joo Anton. The wifi. Ei mulla oo. Do it. Ties mä voin päästä tänne tai ei. Wait a look. Look. All time. It's the midnight sun. Ei joo, mä oon inno. Anton on murder. Kiva. Joo, mä oon murder. Anton, Okei, nyt jos mä oon sä murder. tapat sheriffin, niin voisitko sä please antaa mun ottaa se pyssy? Mä en tapa teitä.
En tapa mun serkkuja, mä tapaan vaan näitä tyypät. Mut kuka on sheriffi? Kuka on sheriffi? Jos sä tapat sheriffin. Sheriffi. En Jos sä tapat Toi sheriffin. sheriff. Anna mun. Hei mä sanoin ihan oikein, sä Ai, tapoit mä en tiennyt, että toi on mus. Ei! Te aina luulette, että mä oon joku muu. Ei! Oho! Miten? Damn. Mä choukkasin niin hirveästi. Aha. Niin, hähä. Haha, yourself. Okei, mun serkut. Joni. Joni. Okei. Johnny, yes, pap. Papa, san yes, you are. Ne halusi olla videossa niin pahasti. Johnny. Jos mä annan ne olla videossa nyt. Johnny. Mä sain nää icebreakeri, se on tosi hyvä. Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Open your mouth. Ha ha ha! Tää on tosi hyvä. Mä katon mitä sillä on. What the dog doing? Se on Chroma Darkbringeri. Toi on tosi hyvä. Ei se Myöskin- tosi hyvä. Myöskin Heartblade, mitä on. Mä oon inno. Mäkin oon inno. Mikä sä oot tässä? Miten kaikki on inno? Ja mä kuulen, että joku ei oo inno. Dance for me, dance for me, dance for me, oh. Ja Mä me teette se slimeista kovaa. tänne meni. Kovempaa. Mä tykkään tästä paikasta. What the dog Mä doing? just kuolin. Menis. Kuka se on? Ei! Se on se baconi, jolla on sellainen avaruusjuttu sen pään ympärillä. Kuka? Alipu. Aura Farmaa. Ja se on... Sheriff kuoli. Aura Farma aika. Kuka se on? Joo, Alipu. Se bacon on mennyt Alipu juttu sen päässä. Se on Alipu 33. Alipu. Anto me pois. No, mun serkku, kun mun sisko on täällä, me pois. What the camera doing? Oi, me. Ei se tule, älä hypi. Älä hypi oikeesti. Ja mä näin sen. Sisko, kuka sanoi? Se kämppää tota. Ui, kun se sai. Me pois tieltä, Anto, me pois tieltä. Damei. Kukalla on se pyssy? Mulla. Ei se oo kukalla, vaan kenellä. No niin, älä kuule sun veljelle. Eikö siis sen serkulle? Ai, tossa on se murderi. Oliko mitä Aura Jee. Mun serkku on Aura Farmaa, koska se on se aura. I'm eating. Oh, okei. I'm eating, bro. I'm eating, bro. Mä tykkäsin katsoa videota, koska siinä oli minä. Mä tykkäsin katsoa Viljusen videota. Mäkin tykkäsin katsoa Miljusen videota. Se oli tosi hauskaa. Tässä on yksi mun pikkuserkku. Pikkupuoliserkku. Tykkään sen kissasta. En mä halua kysyä sieltä koko aikaa. I don't know. Ja menen sen päälle. Kuka on mun... Heiko. Inno. Mä oon murderi. Et sä ota. On se. Mä oon murre. Mä tapan tän tässä. Saimi, sä et oo murder. Mä tiedän. Dance for me, Äijä yrittää antaa mulle ice-wingia, mutta ei mene läpi, ei käy. Joo, ei. Ei käy päin. Saimi, älä pilaa mun. Se oli ihan vahinko. Kuka on? Se oli totaalinen. Ei. Olisiko siellä Saimi? Ei. Joku sai mut. Ahaa, tiedätkö miten? Pikkupuoliserkku. Ai niin, sulla on toi ääni tossa päällä. Mulla on vielä I'm wall Aura farming. Hotel 2. No niin paha tässä MM2. Mä oon pelannut niin kauan tätä, että mä oon niin paha tässä. Yeah, I think the same. You're really bad at that. Ai. Toi ei voi. Mä oon sen dual wieldin oikeesti sieltä. Mulla on se, koska mä oon ostanut sen Robloxen. Se maksaa tosi paljon. Ai mitä? Dual wield.
Inno. Murder. Oikeesti? Anna mun pelata. Ei. Älä mun serkku on sheriff ja mun toinen serkku on murderi. Sisko. Eikö mun sisko on sheriff. Ja mun serkku on murderi. Et en mä halua mennä niitä lähelle. Älä tapa mut. Anna mun please, mun pitää saada se pyssy. Saatko please mun pitää pyssyn? Please. Me hakee se, bro. Anna mun ottaa se sitten. Ai, joku toinen otti sen jo. Kiva, tapa se. Ja älä tapa mua, please. Se, Tiimataan. se ei tiedä, että mä oon murder. Lumi? Mitä sä teet? Älä muuta sitten oikein. Täällä ei oo kukaan tässä. No ei, tässä on nyt. Tässä on musta tyyppi. Ai tässä huoneessakin on. Apua. Älä tapa mua. Sorry. Ihan oikeesti. Sä ihan tahallaan tapoit mut. Mun serkku rage peittasi se mun Se mitä oikein pikkupuolserkku. Eiku, ai niin, sori. Mut ihan oikeesti tyhmä tilannetaju, jolla ei ole tilannetajua. Ai, mä oon tilannetaju. Jätit sen pyssyn siellä? Joo, niin jätin. Mut en mä kämppää, mä en oo noob. Okei, missä on viimeinen? En minä kerro. Älä kerro siellä. Ja Ilaksa on huoneessa oven takana. Lumi, tää yksi on Lumi, kuuntele, tää yksi on Fangin, Purple Seerin, Yellow Seerin ja Red Lugerin. Saatko mä please antaa sen Batwingin? Ai, onks siinä luugereita vai mitä? Antaa Lugerin, Yellow Seerin, Purple Seerin ja Fangin. Please. Saat mä asettaa? Serkku. Et. Niin. Mä sanoin, että sä et saa tohon Serkku. Ei Saimi, ei. Siis, mitä sä haluut? Mitä Tää sä tyyppi haluut? on level 1 Se tuot. antoi mulle Purple Seerin, Yellow Seerin, Red Lugerin ja Fangin. Mikä on Fang? Se oli semmonen ihme hieno. No, mä yritän etsiä. Ai toi tyyppi. Toi Fang, Purple Sea, Red, Joo. Luger, Yellow Sea. Okei, sä saat acceptaa. Joten mä treidaan. Mut jos se antaa vaan 3, niin sit sä et saa acceptaa. Voiks treidaa efektejä? Se antaa ne. Ei. Anna ne. Annan. Please anna se Red Luger myös. Please anna Red Luger typpä. Please anna se Red Luger. Icewingi. Miks mä oon Inno. Inno. Nyt mä oon 3. I could win. Okei, mä oon joku hyvä. En mä tiedä, mä oon Mikä te ootte? Mä kuolen. Saimi on murderi. Miten mulla on Batwingi? Natasha. Mä treidasin sen. Natasha ammu Saimi. Natasha ammu Saimi. Ei. Mihin sä treidasit? Se on 3. Saimi, tuu tähän. Mun pitää näyttää sun jotain. Jos se antaa 3, niin sit sä et saa Saimi, tuu tähän. Ei Anto, miksi sä haluat auttaa sitä? Varo! Mun sisko... Ei se oo sun sisko. Joo. mun sisko tappas sen murderin. Sisko tappapam. Miten mulla tiedäti Batwingi? Kun sä et oo vaihtanut sitä Saimi. Midnight sun kissed skin of the red sky laying on a fast like Ei toi oo batoni. the peppers in your hand in this on the same summer is a Okei. cherry skin it with your heart Mä teen kohta lisää videoita niinku näin. Mut en mä mene vielä. Mä kohta. Niinku 2 pelin jälkeen mä teen vielä. Koska mä haluan olla murderi. Mä haluan olla murderi lisää. Inno. Mä oon sheriff. Yes, Saimi. Ja mä yritän löytää sen murderi ja mä haluan, että saa mut. What are you, bro? Kuka on sen murderi?
Mistä mä tietäisin? Oi, sä oot seriffi. Sä oot aika noob, bro. Ei kun Joo. toi sai mut joo. Kuka on antanut sitä? Me hakis. Hyvä Saimi. Kuolin. Toi kämppaa. No, sillä on pyssy kädessä, siis miekka. Pyssy. Shit. Hä? Mikä sen nimi on? Musta huppu. Oh! Zahara. Mun serku enklaase. Puolisolla. Musta kukki. Mitä? Musta huppu. En mä näe sitä. Ei se tossa ei. Mä otan tuoviotia hirveän pahasti. Siis musta huppu. Niin. Please anna se leikki. Naisa. Ei sun tarvii antaa Batwingia. Ota Batwingi pois. Ota Batwingi pois. Mä tarvin vaan Rugerin. Shit. Ole iloinen, tätä Natassuinen, että mä annoin sulle mun Haluatko, jutun. mä voin voittaa sulle, please saa mä voittaa. Mä muistan, että sanoin, että sä aina annat mulle, koska... Okei. Miksi sä et anna mulle, jos sä sanot, että sä voit antaa Mumi on vähän parempi. Niinku vähän. Sä oot tosi huono ja nuubi ja tyhmä ja ilkeä. Siis ilkeä, mutta et tyhmä. Se just sanoit tyhmä. Midnight sun. Okei, mä yritän treidaa tämän tyypin kanssa, mutta mä en offeraa mitään. Mä katon mitä sillä on. Natasha, sun pitää antaa noin pyssyt mulle tossa. Joo, nyt pitää päässä. No koska sä et ikinä anna mun pelata tolleen, mutta sä annat Lumin pelata sun puhelimella. No ihan What the dog doing? Dog doing. What the dog doing? Mitä? Mä olin siis seinän takana. Sä näit, mä olin siis seinän takana. Miten se heitti sen oikeesti? Ahmad. Okei, mä haluan olla murdari. What the dog doing? Ahmad. A never-ending midnight Mennään factoriin. A never-ending midnight Mä menin äänestää. Mä menin äänestää, joo. A never-ending midnight. Mä oon olla murdari tällä kerralla. Et toivottavasti mä oon. Ei no. Mikä lennokki? Ja mitä?